Tänään kaiken kaikkiaan kahdessa ottelua. Yksi ottelu on loukkaantumisen takia, ei käynä. Pidemmittä puheita. Lähdetään sarjaan 65,8 kiloa. Juniorisääntöön mennään siniseen kulmaan. Emil Kurhela, RC. Ja punaisen kulmaan Abdul Hussein, Espoon Kehälaita. Oi! Slamma! Hyvä happa! Ois vaan! Just näin, hyvä! Jos joku on piinaavaa, niin tää. Hyvä, just näin. Kuu vitsi, et kuumattaakin. Appalla on semmoista. Alustajakkeestä toinen erä. Hyvä.
Hyvä. Hyvä, pa. Jääpä stressaa vähän. Mut siirtä. Niin mut, ei mut mä puhun nyt susta, kun sä heilut siitä. Mut varo nyt, ettei kaula vaikunut. Hyvä, pa. Just näin, hyvä! Hyvä. Hyvä, appa! Hyvä! Just näin! No niin, nyt osu hyvin. Hyvä. Oi. Oi, hyvä. Oi, hyvä. Nyt osui hyvin. Nyt. Anna mennä vaan! Anna mennä vaan! Oi! Hyvä, just näin! Hyvä! Anna mennä vaan! Se on hyvä. Mä tiesin sitä. Ei mitään hätää, Abba. Nouse vaan ylös! Hyvä, Abba. Hyvä. Hyvä, just näin. Hieno sviippi. Hyvä. Hyvä. Mene. Tää on Abba. Hyvä, Appa. Ei mitään, Appa. Sulla on jo kaksi erää. Hyvin menee. Hyvä, Appa. Hyvin menee, Abba. Hyvä, Abba. Tää on sun peli. Hyvä, Abba. Just näin. Hyvä. Hyvä, Abba. Niin, mut ei toi ollu kyllä Aballe toi päätä. Ei toi ollut kyllä Abban kaata. Niin menee. Se on asunut jo niin monta kertaa. Ylös vaan! Nouse ylös vaan sieltä! Hyvä,
Hyvä, Abba. Ja uutta yritystä heti, 16 minuuttia. Nyt tarvitsee ennen tehdä duunia. Hyödeen sinne sisään vaan. Sohkeempi vaan. Hyvä, Abba.